Hyvä. Niin perkeleen hyvää. Mä jätän tän nyt tähän. Start as friends, baby, the best, baby, regrets, baby. I saw you naked the first time we met, baby. Juuli, moi vaan kaikille ja me ollaan taas lähes Trampalle Sampankaan, niin kuin ihan perus. Te tykkäsitte siinä viime videosta ja tälleen, kattokaa mitä. On hyvä. Joo, mutta kun te tykkäsit oikeasti viime Trampa-videosta, ihan sikanaa. Mennään nyt uudestaan. Hei, paljon tähän liikei. Tehdään uusi liikemäärä, paljon. 500. Ja nyt Samppa näyttää teille uudestaan tuplavoltin. Se ei ole tuplavoltti kuin päkki. Tuplapäkki, se osaa nyt vähän paremmin. Se osaa sen silleen polvilta ja kädet maahan. Se osaa sen niinku silleen. Mut joo, me lähdetään nyt sinne. Tää on nyt niinku kello on nyt jotain about 6 kohta. Eli mennään sinne. Mä otetaan tuplapäkki nyt sinne ilman patioita. Joo. Mut me lähdetään nyt sinne, katsotaan sieltä taas. Sit lähtee, mä teen taas montagen hienon tästä. Joo, mut ei mun muuta nähdä mummoa. Joo, Trampali, joo moi. No, toi oli vähän klingi. Joo, me tultiin nyt tänne Trampalle ja joo, mä olen nyt tässä mummon tässä etupihalla. Ja joo, sori jos tässä tulee taas lyhyt video ja vähän matskuu, kun ei mulla ole mitään, mitä mä kuvaisin teille tai mitään materiaalia. Mut joo, me tultiin tänne, meidän pyörät on tossa, me mennään sisälle, mennään tonne Trampalle. Mä toivon oikeesti, että saa tässä 500 tykkää, se olisi tosi mahtavaa. Where are, Samppa? Where? Tuu tänne! Oot sä jo siellä? No me tuu täältä sisäkautta. Voi viitto, toi on kyllä yks paska. Jos siellä on pikkuväli, niin mä tiedän, että se on välillä ärsyttävä. Mun Samppa on aina. Mut jo mennään Trampalle, nähdään sitten siinä. Joo, moro. No, toi oli vähän huono, mut joo. Joo, me nyt saavuttiin tänne Trampalle ja joo, oikeesti mä näytän tälle köyhän miehen taktiikan. Miten meidän vaari laittoi, kun tästä lähti tällainen tolppa. Eikun niin, tää naru lipesi ja sitten alkoi roikkuu. Niin toi oli ihan varmaan maailman helpoin tapa. Niin kattokaa, se ei saanut sit. Niin kattokaa, miten se laittoi. Niinku, kattokaa tää. Tää on niinku narulla. Niinku. Niin ainakin se toimii, mutta kattokaa nyt, on ihan helppoa. Tää pitää vaan laittaa tosta ympyrästä tolleen, niin se vaan laittaa narulla. Niinku please. No toimii ainakin. Mut joo, me nyt aletaan hyppimään ja jee, te hypitte munkaan joo musta. Mut joo, me aletaan nyt tekee temppui. Taas, nyt taas lähtee, mä teen taas montagen tästä, tää on se hieno. Mut nyt lähtee taas, Samppa sanoi siihen, että nyt lähtee settiin. Sanoit siinä viimekin, että siitä nyt lähtee settiin. Joo, mut nyt lähtee settiin. Kattokaa tää taas. Tästä tulee hienoa. No niin, nyt alkaa. No niin, setit alkaa.
Tässä ollaan nyt hetki pompittu ja ihan kivaa. Me ollaan ländetty ihan temppuja. Okei, nyt aurinko päästää tyhmässä silmää. Mut niin, me ollaan nyt ländäyty temppuja ja ollut ihan hyvin nyt mennyt. Me jatketaan vielä näitä settiä, me vedellä jotain pari temppua vielä. Sitten me keksitään jotain ja näin. Mut jo katsotaan vielä. Mä opin muuten kabuumin, että pistäkää liikäsen kunniaksi, kun mä tän opin. Tää ihan just mä aletaan kuvaa. Me vedetään nyt se tuplapäkki Sampan kaa ja tälle, että nähdään sitten. Saatte nähdä, miten hyvin se menee. Mut joo. Nähdään. Moi. Perkele. Kuvas. Joo. Kertokaa muuten MP tästä paijasta. Tosta Sampan. Mulla on troll face. Joo. Kertokaa tää hieno. Eiku tää! Hei, kato meneekö. Joo, nyt lähtee Sampan tuplapäkki ja kattokaa, se osaa sen tosi hyvin jo. Mut joo, kattokaa, nyt lähtee. Vedit jo noin, vaikka oli lyhyet boostit. Niin. Joo, mut me oltiin nyt ihan tarpeeksi tältä rampalle ja tälleen. Me nyt lähdetään himaan, me lähdetään saunaa. Sori, kun ei nyt tullut pitkä aikaa video, me oltiin tuolla iskällä ja tälleen ei ole tullut videota. Mut joo, me katsotaan nyt, tykätkää tätä videosta, muistakaa 500 likeä, niin näitä tulee lisää näitä ramppavideoita. Ja mut ei muuta, että nähdään seuraavassa videossa ja käykää seuraa Sampaa IG:ssä, mikä se nimi oli? Okei, se nimi on Samppi, eli joo. Menkää seuraa, ei muuta. Nähdään seuraavassa videossa, on moi. Miksi aina kyttäät mun lopetuksissa? Nähdään. Ja joo. Nähdään, moi.